oon tehnyt yhteistyötä Svean kanssa 4 vuotta ja se on mahdollistanut mulle osittain täysipainoisen urheilun, että on pystynyt ammatikseni sitä tekemään. Ja sitten on mahdollistanut leirejä, valmennusta ja muuta tärkeää. Ja tässä Svea on ollut ihan tosi tärkeä kumppani mun uralle. Mä halusin Svea mun yhteistyön kumppaniksi, kun mä olin kuullut ja nähnyt, kuinka paljon Svea tukee junnu-urheilua ja se oli mulle tosi tärkeä aihe. Niin meillä oli Svean kanssa samat arvot, että kuinka nuorten tukeminen ja juniorien tukeminen ja urheilun mahdollistaminen on tärkeää. Junnu-urheilun tukeminen on tärkeää, koska monilla junioreilla ei välttämättä muuten olisi mahdollista urheilla ja urheilu mahdollistaa yhteisöllisyyttä, saa kavereita, tuo itsetuntoa, kaikkea mitä ihminen tarvitsee nuorena kehittymiseen ja onnelliseen elämään. Ja urheilussa usein pääsee pakoon vaikka kiusaamista, muualla tapahtuu vähemmän ja se tuo tosi paljon sellaista turvaa ja siis onnea elämään. Mä itse koitan tukea junnu-urheilua silleen, että mä käyn joskus pitämässä junnuille yksittäisiä treenejä. Sitten mulla on vanhoja omia vaatteita tai ylimääräisiä vaatteita ja kenkiä, niin mä yritän aina lahjoittaa junnu-urheilijoille niitä oman seuran kautta tai muuten kaikille, ketkä tarvitsee. Ja koitan aina antaa neuvoja kenelle tahansa, kuka tarvii ja tukee nuoria ongelmissa. Et moni junioriurheilija laittaa mulle viestiä ongelmisen kanssa ja mä aina koitan huomioida ne ja vastata. Ja olen pyytänyt joitain tapaamaankin, mua tulee treenaamaan, kun on ollut vaikeita aikoja vaikka vammojen kanssa. Niin silleen mä oon yrittänyt tehdä parhaani junnu-urheilun hyväksi myös.